tää mulle noita puita. Kiinno vähän vaivampaa. Osta kaljaa ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Ei muuta kuin morjens. Me vittuu. Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Kyllä tää on hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylitä se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei oo varroa. Niin nytkin se on jo 5 markkaakin saattaa olla bensa, niin kyllä kyllä kallista. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Oi vittu! Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää osaks tää mitään pass tehdä? Ja näytäpä vittu vielä kerran tota saatana sormea, niin vittu saa viimeinen kerta sitten. Noin. Jumalauta oikeesti vittu, kohta tulee saatana sattu ja saa ketään. No mitenkä, onko sulla ollut niitä töitä? Se on täällä vähän tämmöstä, kun ei täällä oo työllistäjii. Se pitää este kaatua, mitä sitä tekee. No siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Ai ai ai. En kyllä noihin viinaksiin ennen koske, kun minulla rupeaa silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Ei sinulla tai ihan varroa olla näihin kaikkiin. Jumalauta! Kuulepa, nyt se olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivaa. No, ei jaksa katsoa sun naamaas. Ja kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikaan. Mene säkin kotiis. Haista vittu! Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Ai ai ai. Man!
vastoin, saatana! Saatana? Painu helvettiin. No, se on Teuvo sieltä kaapalta. Sinä saatana nulikka kävit hakemassa polttoainetta, etkä käynyt Perkele! Sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromun tähän mun pihaan. Mut toisaalta mulla on bisnes mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Sä oot kyllä yks kyrvä syy. Oikeesti vittu, kohkulle saatana sattu. No ei hyvää tähän poikkoa, sinulla ei perkele myöä mitkään niin kuin maassa. Mä en jaksa kattoo sun naamaa. Heitä ihtes.
Voi vittu! Säätä!